Hei kaikki sosiaalialan asiantuntijapäiville osallistujat. Mun nimeni on Eeva Liukko ja tässä on Airi Partanen. Meidän aihe tänään on mielenterveys- ja päihdepalvelujen sosiaalialan työ. Me tullaan THL:stä. Mun työtehtäväni on toimia erityisasiantuntijana erityisesti sosiaalityöhön ja sosiaalihuoltoon ja palvelujen yhteensovittamiseen liittyvissä kysymyksissä. Ja mä toimin täällä kehittämispäällikkönä päihteet ja tupakkatiimissä. Taustaltani olen sairaanhoitaja ja terveydenhuollon maisteri, eli se orientaatio tulee sieltä terveydenhuollon puolelta, mutta olen työskennellyt myöskin päihdehuollon erityispalveluissa. THL:n tehtävät liittyy tällä hetkellä erityisesti päihdepalvelujärjestelmän kehittämiseen ja myöskin yhteistyöhön päihdepalvelujärjestelmän tutkimuksen kanssa. Työskentelen muun muassa näiden erilaisten ohjelmien ja strategioiden ja myöskin palvelujärjestelmän arvioinnin kanssa. Ja koska me ollaan THL:ssä, meillä on täällä tiukat maskisuositukset, joten me pidetään maskeja päällä koko esityksen ajan. Mutta Airi, ole hyvä. Aloita. Kiitos. Me ollaan jäänyt tämän meidän yhteisen esityksen sisältö kolmeen osioon. Eli mä tarkastelen ensin tätä mielenterveys- ja päihdepalvelujen tarvetta ja palvelujen käyttöä erilaisten rekisteritietojen pohjalta. Eeva jatkaa sen jälkeen erityisesti tästä mielenterveys- ja päihdepalvelujen sosiaalialan työstä. Ja sitten vielä lyhyesti muutama näitä tulevaisuuden kehittämistyötä ohjaavaa ohjelmaa ja strategiaa tuossa vielä esitellään. Eli kun katsotaan tätä mielenterveys- ja päihdepalvelujen käyttöä, niin päihteiden osaltahan meillä on ihan selkeästi tämä päihteiden käyttö sellainen, joka määrittelee sitä, miten paljon näitä päihteisiin liittyviä palveluita tarvitaan, päihdeongelmiin, päihdehäiriöihin, päihdesairauksiin liittyviä palveluita. Ja tuossa nyt on ihan tämmöisenä trendikuvioina näkyy, miten alkoholijuomien kulutus on muuttunut vuosien varrelle viime vuosina vähentynyt. Päivittäin tupakoivien osuus on tässä vuosien varrelle ihan selvästi vähentynyt. Mutta että tuolla oikealla oleva tämä kannabiksen ja muiden huumeiden käytön osalta, niin ollaan nähty tässä tällaista kasvavaa kehitystä. Rahapeliongelmien osalta siellä on myöskin vuositasolla pieniä muutoksia. Mutta jos me katsotaan tätä kaiken kaikkiaan näistä eri päihteiden käytöstä ongelmia kokevien niin kuin osuutta, niin alkoholin osalta arvioidaan, että alkoholin käyttäjistä 5% on tämmöinen pitkäaikaisen terveyshaittojen riski varsin korkea. Eli silloin se tarkoittaa jo useita satoja tuhansia, paria sataa tuhatta ihmistä ja sitten taas kohtalainen riski, niin silloin me puhutaan jo noin 1,5 miljoonasta ihmistä kaiken kaikkiaan yhteensä. Huumeiden osalta, vaikka kannabiksen käyttö on erityisesti lisääntynyt suomalaisten keskuudessa, niin se kaikkein kovin huumeongelmaisten osuus on kuitenkin aika pieni, prosentin, 1,5 prosentin niin kuin luokkaa se arvio tilastojen pohjalta. Tupakoinnin osalta, vaikka se kehitys on ollut näin myönteistä, niin siinä on myöskin aika paljon tehtävää. Tupakointi tietysti aiheuttaa paljon myöskin näitä somaattisia haittoja ja myöskin kuolemia. Ja rahapeliongelmien osalta se kaikkein kovin ydin näistä ongelmista, niin se on vain prosentin luokkaa, mutta että sitä riskitason pelaamista tai ongelmapelaamista on kuitenkin paljon isommalla joukolla. Sitten jos me katsotaan tätä mielenterveyspalvelujen tarvetta, meillä ei samalla tavalla ole tietysti sitä tietoa niistä asioista, mitkä aiheuttaa näitä mielenterveyshäiriöitä. Meillä on toki arvio siitä, että noin 1,5% suomalaisista sairastuu vuosittain johonkin mielenterveyshäiriöön ja noin joka viides suomalainen sairastaa jotakin mielenterveyshäiriöitä. Jos katsotaan esimerkiksi tätä paljon myös julkisuudessa esillä ollutta depressiota, niin kun katsotaan eri ikäryhmien osuutta siitä, että kuinka iso osa siitä ikäryhmästä on saanut depressiolääkkeistä korvausta, niin
tuon työikäisten aikuisten osalta, niin se on siinä 8% luokkaa. Ja sitten jos me mennään katsomaan näitä kaikkein pitkäaikaisempia, niin kuin kaikkein vaikeimpia niin psykiatrisia tai mielenterveyshäiriöitä, niin kun katsotaan esimerkiksi tätä erityiskorvattaviin lääkkeisiin psykoosin vuoksi oikeutettujen määrää, niin se on noin 2% luokkaa 20-64-vuotiaista. Ja kun sitten esimerkiksi puhutaan niistä ihmisistä, jotka tarvitsevat tätä psykiatrista sairaalahoitoa ja esimerkiksi näitä tarkkailulähetteitä, niin se on sitten taas jo 1000 vastaavaa ikäistä kohden, niin vain se noin 2 tässä työikäisessä aikuisissa. Mutta joka tapauksessa iso joukko on niitä ihmisiä, jotka tarvitsevat mielenterveystä tai päihdehäiriöiden vuoksi tätä meidän sosiaali- ja terveyspalveluita. Jos katsotaan sitten tätä jakautuneisuutta, että millä tavalla tämä jakaantuu tänne perustason palveluiden ja erikoissairaanhoidon puolella, niin tuossa vasemmalla puolella näkyy perusterveydenhuolto, päihdehuollon erityispalvelut, sosiaalityö ja sitten oikealla puolella on nämä erikoissairaanhoito ja sairaalahoito. Tuossa on joitakin lukuja, mitä voi tuosta sitten poimia. Eli jos me katsotaan näitä päihteisiin liittyviä niin kuin asiointia tuolla perusterveydenhuollossa, niin me nähdään, että noin vuosittain noin 40 000 eri asiakasta käy perusterveydenhuollossa tässä varsinaisessa niin kuin päihdetyöpalvelumuodon niin kuin vastaanotoilla. Päihdehuollon erityispalveluissa näissä yksiköissä, jotka on sekä avoitta laitosmuotoisia päihdeongelmaisten hoitoon erikoistuneita yksiköitä, niin sielläkin me nähdään, että avopalveluissa on noin 40 000 ihmistä ja sitten tässä huomattavasti pienempi osa tarvitsee näitä tämmöisiä ympärivuorokautisia palveluita. Mutta että sitten taas täällä erikoissairaanhoidon tai sairaalahoidon puolella, niin erikoissairaanhoidon avohoidossa alkoholisairauksien vuoksi on se parikymmentä tuhatta ja huumesairauksien vuoksi vajaa 10 000 ihmistä. Ja sitten taas kuitenkin se, ne, jotka tarvitsevat tätä vuodeosastohoitoa, se on selvästi pienempi määrä. Sitten jos me katsotaan tätä mielenterveyshäiriöiden vuoksi palveluiden käyttöä, niin me nähdään, että siellä peruspalveluiden tasollakin näitä asiakkaita siis tässä mielenterveystyön puolella on moninkertaisesti verrattuna tähän päihdetyöpalvelumuotoon. Mutta että sitten taas jos katsotaan tätä psykiatrista avo- tai vuodeosastohoitoa, niin se hoito painottuu aika paljon itse asiassa sinne psykiatriseen sekä avo- että myöskin tähän sairaalahoitoon. Tämä on tietysti niin kuin haaste myöskin tässä meidän uudessa niin kuin tulevaisuuden palvelujärjestelmässä, että sitä painopistettä kuitenkin pitäisi pystyä saamaan tänne perustason palveluiden puolelle. Sitten on vielä tietysti hyvä muistaa se, että näiden sosiaali- ja terveyspalveluiden ulkopuolella on paljon myöskin näitä matalan kynnyksen esimerkiksi järjestöjen tuottamia niin kuin palveluja, joissa sitten nämä ihmiset saa sitä arkeensa sitä tukea. Eli tällaisesta kokonaisuudesta me puhutaan silloin, kun me puhutaan myöskin tästä mielenterveys- ja päihdepalvelujen sosiaalialan työstä. Ole hyvä, Eva. Joo, eli mä kerron tässä omassa osuudessani mielenterveys- ja päihdepalvelujen sosiaalialan työn eri näkökulmissa. Sosiaalityön asiakkuuden taustalla läpileikkaavana ilmiönä voidaan sanoa, että korostuu ihan päihde- ja mielenterveysongelmat ja sen lisäksi niistä johtuvat elämänhallinnan vaikeudet ja toimintakyvyn puutteet. Rajasaaren opinnäytetyössä, joka on tehty Prosos-hankkeelle, niin siellä todettiin, että aikuissosiaalityön asiakkuuden alkamisen syitä ovat usein asumiseen liittyvät huolenaiheet, elämänhallinnan ongelmat, toimintakyvyn puutteet, ihan suoranaisesti päihde- ja mielenterveysongelmat, taloudelliset vaikeudet ja akuutit avun tarpeet, siis muun muassa. Nämä ovat niitä yleisimpiä syitä. Ja sosiaalihuoltolain mukaan pitää tehdä tämmöinen huoli-ilmoitus viranomaisten, mikäli on huolissaan jostakin kansalaisesta hänen hyvinvoinnistaan. Ja yleisimmät syyt tehdä tämmöinen
huoli-ilmoitus sosiaaliviranomaisille olivat nimenomaan päihde- ja mielenterveysongelmat. Sen lisäksi muita syitä oli kykenemättömyys hoitaa asioita, selviytyminen arjessa oli vaikeaa, oli asumiseen liittyviä huolia, asunnottomuutta ja taloudellisia ongelmia. Mielenterveys- ja päihdetyö sosiaalihuollossa on määritelty sosiaalihuoltolaissa. Sen perusteella sosiaalipalveluja on järjestettävä muun muassa päihteiden ongelmakäytöstä ja mielenterveysongelmasta aiheutuvaan tuen tarpeeseen. Päihde- ja mielenterveystyöllä tarkoitetaan siis ensinnäkin päihteisiin liittyviä hyvinvointia ja turvallisuutta parantavien tekijöiden poistamista ja päihteettömien tukemista ja mielenterveyttä suojaavien tekijöiden vahvistamista ja mielenterveyttä vaarantavien tekijöiden vähentämistä. Yksi keskeinen toimintamuoto on ohjaus ja neuvonta. Ja sen lisäksi sosiaalialan työntekijöiden tulee tarjota asiakkaille sosiaalipalveluja, jotka toisaalta ehkäisee näitä vaikeuksia ja toisaalta sitten auttaa selviämään arjessa, jos nämä päihde- ja mielenterveysongelmat on aiheuttanut toimintakyvyn puutteena. Sosiaalipäivystyksessä myös säädetään tästä päihde- ja mielenterveystyöstä, muun muassa psykososiaalisen tuen antamisessa kiireellisissä tilanteissa sekä mielenterveys- ja päihdetyön päivystyksestä. Päihdetyössä erityisenä piirteinä on just nämä sosiaalihuoltolain mukaiset erityispalvelut, kuten laitoskuntoutus ja avohoitopalvelut ja mielenterveystyössä tämmöinen kriisityö ja akuuttityö äkillisissä järjettävissä tilanteissa. Mielenterveys- ja päihdetyöstä säädetään siis myös päihdehuoltolaissa, mielenterveyslaissa ja terveydenhuoltolaissa, mutta sosiaalihuollon kannalta tämä sosiaalihuoltolaki on tietysti ihan keskeinen. No, tähän diaan olen koonnut sosiaalialan mielenterveys- ja päihdetyön erilaisia toimintoja ja työtehtäviä. Nämä ei ole millään tavalla yhteismitallisia, nämä ovat hyvin erityyppisiä, mutta tästä näkee, että on hyvin paljon kaikenlaista apua ja tukea, mitä voidaan ihmisille antaa. Tässä on erotettavissa peruspalvelut ja erityispalvelut. Näitä palveluja tuottaa pääsääntöisesti kunnan palvelut, siis julkinen sektori, mutta työtä tehdään yhteistyössä järjestöjen ja seurakuntien, yksityisten toimijoiden ja myös valtion palvelujen kanssa, esimerkiksi TE-palvelut ja rikosseuraamuslaitos. Ja sosiaalialan työtä tehdään, voidaan ajatella, että sitä tehdään kolmen eri orientaation mukaisesti. Ensinnäkin yksilökohtaisen työn periaatteiden mukaisesti, jolloin työskennellään yksittäisen asiakkaan kanssa ja etsitään hänelle soveltuvia palveluja. Siinä sosiaalityöntekijän, sosiaaliohjaajan työ on merkityksellistä. Asiakkaalle tulisi nimetä oma työntekijä, joka turvaa sen, että nämä palvelut järjestyy siten kuin hänelle niiden kuuluu järjestöä, että viranomaistyön mukaiset viranomaispäätökset tulee tehtyä asianmukaisesti ja asiakkaan oikeusturvan mukaisesti turvaavalla tavalla. Näitä yksilökohtaisia sosiaalipalveluja olennaisia on esimerkiksi tuo asumiseen liittyvät palvelut, kriisiasuminen, tilapäinen asuminen, kotiin vietävä tuki, jotta asuminen voi onnistua omassa kodissa, vaikka on päihde- ja mielenterveysongelmasta aiheutuvia elämisen vaikeuksia. Ja sitten myös palveluasuminen, jolloin siis palvelu ja asuminen yhdistyvät. Sitten yhteisösosiaalityön mukaan toimittaessa voidaan esimerkiksi sosiaalialan ammattilaiset voi toimia vaikkapa matalan kynnyksen kohtaamispaikoissa, joihin asiakkaiden on helppo hakeutua ja hakea tukea ikään kuin ilman mitään erityistä asiakkuutta. Voidaan toteuttaa sosiaalisen kuntoutuksen toimintamalleja, esimerkiksi ryhmätoimintoja. Voidaan toteuttaa päiväkeskus- ja työtoimintaa. Työskennellään asuinalueella, vähennetään siellä ikään kuin ennakkoluuloja ja tämmöistä asenteellisuutta päihde- ja mielenterveysongelmaisia kohtaan. Esimerkiksi vaikka jos siellä on joku tämmöinen palveluyksikkö sijoitettuna johonkin kaupungin osaan. Sitten tehdään rakenteellista sosiaalityötä, jolloin kerätään tietoa päihde- ja mielenterveysongelmaisten ihmisten asemasta yhteiskunnassa ja palvelujärjestelmässä. Kootaan epäkohtia, vahvuuksia, viedään tietoa eteenpäin päättäjille ja toivotaan ja oletetaan ja lähdetään siitä, että sen perusteella myös palvelujärjestelmää korjataan yhä paremmin toimivaksi. Sitten. Sosiaalinen työ lähtee aina liikkeelle asiakkaan elämäntilanteesta. Lähtökohtana on se, että asiakkaan elämäntilannetta tarkastellaan kokonaisvaltaisella tavalla ja yhdessä asiakkaan kanssa. Eli tehdään yhteistyötä.
Tämän perusteella koostetaan asiakkaan tarvitsema palvelujen kokonaisuus ja varmistetaan, että hän myös ne palvelut saa sitten, kun on suunniteltu. Tarpeen mukaisesti tehdään yhteistyötä muiden viranomaisten ja toimijoiden kanssa, muun muassa terveydenhuollon kanssa. Päihde- ja mielenterveystyössä nimenomaan tämä terveydenhuollon yhteistyö on äärimmäisen tärkeää. Se on tärkeää myös terveydenhuollolle. Jos terveydenhuollossa ei tätä asiakkaan sosiaalisen tilanteen kuormitusta havaita, niin asiakas voi jäädä ilman riittävää tukea ja silloin se terveydenhuollon toiminnotkin on vähemmän vaikuttavia. On myös todettu, että tämmöinen elämäntilannelähtöinen työskentely sosiaalityössä tuottaa sen tyyppistä tietoa, joka voi tukea terveydenhuollossa tehtävää työtä, muun muassa sitä, miten diagnoosi laaditaan. Olennaista sosiaalielantöissä on myös se, että asiakas asioi usein sosiaalihuollossa jonkun oireen vuoksi, esimerkiksi toistuvat vuokravelat. Mutta sen sijaan, että juututaan reaktiiviseen kehään, että aina maksetaan vuokravelat pois ja turvataan asuminen, niin olennaista on lähteä vaikuttamaan myös niihin juurisyihin, kuten siihen niihin toimintakyvyn vaiheisiin, joita näistä mielenterveys- ja päihdeongelmista aiheutuu asiakkaalle. Ja silloin tehdään työtä esimerkiksi asumisen ja talouden, toimeentulotuen kysymysten kanssa, asumissosiaalisen työn ja taloussosiaalisen työn periaatteiden mukaisesti. Ja viedään tukea kotiin, jotta asuminen onnistuu. Kartoitetaan velkatilannetta, mietitään velkajärjestelyä. Voidaan tukea työelämään hakeutumista, tukea sosiaalisia suhteita, ehkäistä yksinäisyyttä, vahvistaa osallisuutta erilaisiin sosiaalisen kuntoutuksen ja yhteisötyön keinoin. Jos asiakkaan elämäntilanne on erityisen kuormittava, niin tarjotaan psykososiaalista tukea tai jopa kriisityötä, jolloin se siis sosiaalityöntekijä tai joku muu ammattilainen keskustelee, käy asiakkaan kanssa läpi hänen elämäntilannettaan ja miettii yhdessä, mitä tehdä. Jos asiakas haluaa kuntoutusta tai hän tarvitsee hoitoa, tämän kuntoutuksen ja hoidon järjestäminen ja turvaaminen toteutetaan yhdessä esimerkiksi terveydenhuollon kanssa. Sosiaalialan töillä on myös ominaista tämmöinen systeeminen työote, että otetaan se asiakkaan lähiympäristö huomioon. Se tulee myös ihan jo sosiaalihuoltolain säännöksistä. Eli tarkastellaan, mikä on omaisten ja läheisten tilanne, kykeneekö he ehkä auttamaan asiakasta jollakin tavalla tulemaan ikään kuin siihen tueksi, vai onko siellä ehkä tuen tarvetta, jos isällä on päihdeongelma tai äidillä on mielenterveysongelma tai miten vaan. Miten se vaikuttaa esimerkiksi lähiperheeseen, heidän vanhempiinsa ja koko perheyhteisöön. No, mä löysin tai tunnistin tämmöisen Rautiaisen tuoreen väitöskirjan ja sitten Valvekin ynnä muiden vuonna 2018 tehdyn julkaisun perusteella joitakin nykyjärjestelmän kipupisteitä, joihin ehkä on syytä kiinnittää huomiota. Ensinnäkin voi olla vaikeuksia tunnistaa näitä ihmisiä, joilla on päihde- ja mielenterveysongelmia. Voi tuntua yllättävältä, mutta näin se vaan on. Että reagoidaan siihen oireeseen, mutta ei tunnisteta sitä ongelmaa. Eli voidaan kysyä, onko osaaminen sosiaali- ja terveydenhuollon peruspalveluissa riittävää. Voi olla myös, että valmiudet tunnistaa palvelutarpeet riittävän kattavasti on puutteellisia. Tunnistetaanko esimerkiksi hoidon ja kuntoutuksen ohella tuen tarve myös muilla elämän osa-alueilla. On myös tunnistettu puutteita asiakaslähtöisyydessä. Ei esimerkiksi luoteta asiakkaan omaan arvioon palvelutarpeesta, vaan lähdetään siitä, että sosiaalityöntekijä tai lääkäri tai terveydenhoitaja tietää paremmin. Onko palvelut saavutettavia päihde- ja mielenterveysongelmaiselle henkilölle, jonka ehkä sosiaaliset taidot liikkua ja siirtyä paikasta toiseen ole rajalliset? Onko erityistason palveluja riittävästi saatavilla? Ja törmäsin myös tämmöiseen arvioon Rautiaisen väitöskirjassa, että sote-ammattilaisten asenteista voi edelleen olla jotakin korjattavaa. Palvelujen integraatio on äärimmäisen tärkeää, ja vaikka se on hallinnollisesti palvelut usein onkin nykyisin jo integroitu eri puolilla Suomea, niin erityisesti asiakastyössä tässä palvelujen yhteensovittamisessa on edelleen puutteita. Ja se ilmenee kahden tyyppisellä tasolla. Ensinnäkin mielenterveyspalvelujen ja päihdepalvelujen integraatiossa voi olla ongelmaa. Rautiainen totesi, että usea päihdeongelmainen henkilö hyötyy kuntoutuksessaan siitä, että hän saa myös mielenterveyspalveluja. Eli nämä olisivat hyvin tärkeitä saada yhdistettyä ja joustavasti yhteen. Ja sitten taas tuo sosiaalihuollon ja terveydenhuollon palvelujen integraatio. Tunnistetaanko terveydenhuollossa riittävän hyvin se sosiaalinen todellisuus ja ymmärretäänkö sosiaalihuollosta hyödyntää terveydenhuollon osaamista näissä terveydellisissä asioissa. On tullut esille myös edelleen tästä poiskäännyttämisen kulttuuria. Asiakkaan hoitomotivaatiota ja myönteisyyttä voidaan kyseenalaistaa.
Palvelun pääsyä voidaan rajoittaa erilaisilla aukioloaikoihin, lähetteisiin ja kriteereihin liittyvillä esteillä. Ja voi myös olla, että asiakkaalta edellytetään valmiutta sitoutua pitkäjännitteisesti palveluun jo etukäteen, vaikka tiedetään, että päihde- ja mielenterveysongelmaisilla osalla heistä ja kyky sitoutua voi olla vaikeaa. Eli sen sijaan, että järjestelmä sitoutuisi, me sitoutamme tai vaadimme sitoutumista asiakkaille. Tässä on tämmöinen Hujalan ynnä muiden vuonna 2019 julkaiseman artikkelin kuvio siitä, miten sote-ammattilaiset ymmärtää tai näkee yhteisasiakkaiden hoidon ja palvelun nykytilanteessa. Päihde- ja mielenterveysasiakkaat on usein sosiaali- ja terveydenhuollon yhteisasiakkaita. Ja tämä kysely, jonka he laativat, niin ei anna kovin hyvää kuvaa nykytilanteesta. Toki sote-ammattilaiset usein on hyvin kriittisiä omaan toimintaansa, mikä on hyvä asia. Mutta siellä esimerkiksi 11% ainoastaan katsoi, että yhteisasiakkaiden hoidon ja palvelujen koordinointi on nimetty tietylle henkilölle. Ainoastaan 20% katsoo, että yhteisasiakkaiden tunnistaminen on systemaattista. Että heitä ei edes tunnisteta systemaattisella tavalla. 31% katsoo, että yhteisasiakkaiden palvelut on järjestetty hyvin. 80% oli sitä mieltä, että paljon erilaisia palveluja käyttävän asiakkaan on hankala löytää tarvitsemansa palvelut. Ja 82% katsoo, että asiakasta ohjataan usein turhaan paikasta toiseen. Jos ajatellaan näitä numeroita sosiaalialan työn ja sosiaalityön kannalta, niin nousee esille se, että järjestelmää tulee kehittää. Tulee vahvistaa tuen tarpeen tunnistamista. Tulee nimetä oma työntekijä, joka vastaa siitä palvelujen koordinaatiosta. Tulee toimia yhdessä asiakkaan kanssa. Tulee järjestää palvelut ja sovittaa ne yhteen. Ja tulee turvata moniammatillisen työn edellytys. Eli tulee omissa ikään kuin työasenteissa toimia siten, että tämä moniammatillinen työ mahdollistuu. Jos tarkastellaan lainsäädäntöä, niin se tukee tämmöistä toimivaa asiakaslähtöistä palvelujen järjestämistä. Lainsäädännössä painotetaan palvelujen kattavaa yhteensovittamista, avohuollon palvelujen ensisijaisuutta ja saavutettavuutta ja läheisten huomioonottamista. Esimerkiksi sosiaalihuoltolaissa, terveydenhuoltolaissa, päihdehuoltolaissa ja mielenterveyslaissa kaikissa todetaan, että palvelujen on muodostettava toimiva kokonaisuus ja viranomaisten on tehtävä yhteistyötä. Eli ei riitä, että ainoastaan sosiaali- ja terveyshuolto toimii yhteen, vaan myös esimerkiksi poliisi, asuntoviranomaiset, työvoimaviranomaiset, koulutoimi, nuorisotoimi ja niin poispäin. Lisäksi esimerkiksi päihdehuoltolaissa ja mielenterveyslaissa todetaan, että avohuollon palveluiden tulee olla saatavilla helposti, monipuolisesti ja riittävästi. Palvelujen tulee olla helposti tavoitettavia, joustavia ja monipuolisia, ja ne on ensisijaisesti järjestettävä avopalveluina. Ja lisäksi sitten vielä sosiaalihuoltolaissa ja päihdehuoltolaissa todetaan, että omaiset ja läheiset tulee ottaa huomioon työskentelyssä. Sosiaalihuollossa asiakkaan läheisverkosto tulisi aina kartoittaa ja selvittää, miten se voi tukea asiakasta tai onko siellä mahdollista tuen tarvetta. Ja päihdehuollon palveluja tulisi antaa henkilöille, joilla on päihteiden käyttöön liittyviä ongelmia, mutta sen lisäksi hänen perheelleen ja muille läheisilleen. Ja tällä tarkoitetaan nyt sosiaalihuoltolain mukaisia palveluja, kuten asumisen tukea, sosiaalista kuntoutusta, psykososiaalista tukea. Ei ainoastaan esimerkiksi laitoskuntoutusta tai muuta tämmöistä suoranaista päihteiden tai mielenterveyspalvelujen erityispalveluja. Lopuksi voisi todeta, että vastuu palvelujärjestelmän toimivuudesta on aina sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisilla, ei asiakkaalla. Tämän vuoksi on tärkeää muistaa, että sosiaalihuoltolaissa säädetään erityistä tukea tarvitsevasta henkilöstä. Tällaisella henkilöllä tarkoitetaan ihmistä, jolla on erityisiä vaikeuksia hakea ja saada tarvitsemiaan sosiaali- ja terveyspalveluja. Ja ne syyt voivat olla hyvin moninaisia. Eli nämä vaikeudet voivat johtua psyykkisistä sairauksista, jostain vammasta, päihteiden ongelmakäytöstä tai useasta yhtäaikaisesta tuen tarpeesta. Erityisen tuen tarvitseminen ei ole sidottu mihinkään diagnoosiin tai vammaan. Sosiaalihuoltolain tarkoituksena on tässä kohdassa suojata niitä henkilöitä, joille jo palvelujen hakeminen tuottaa vaikeuksia ja joilla on todellisia vaikeuksia saada tarvitsemia palveluja ilman erityistä tukea
ja turvata heille se, että he saavat riittävän tuen ja tarvittavat palvelut. Ja voidaan lähteä siitä, että moni, ei kaikki, mutta moni päihde- tai mielenterveysongelmainen ihminen kuuluu erityistä tukea tarvitseviin henkilöihin. Erityistä tukea tarvitsevan henkilön oma työntekijä on aina sosiaalityöntekijä, ja tällä halutaan varmistaa juuri se, että he saavat mahdollisimman korkeatasoisen tuen ja tämmöisen organisatorisen järjestämistuen siihen, että he saavat ne palvelut ja ne tuotetaan heille koordinoitulla tavalla. Olennaista on tunnistaa se riski, että henkilö voi jäädä ilman tarvitsemiaan palveluja ja siis varmistaa se, että niin ei käy. No niin, sitten on aivivuoro. Kiitos Eeva. Sä tulet erittäin hyvin esille niitä haasteita, mitä mielenterveys- ja palveluita tarvitsevien niin kuin, ihmisten palveluiden saatavuudessa ja myöskin siinä palveluiden kokonaisuudessa on. Ja meillä on tietysti nyt monia myöskin tällaisia strategioita tai ohjelmia, joilla pyritään kehittämään sitten tätä palvelujärjestelmää sillä tavalla, että se paremmin pystyisi todella vastaamaan niihin moninaisiin samanaikaisiin niin kuin tarpeisiin. Eli että palvelujärjestelmää integroidaan sen sijaan, että ihmisen tarvii niin kuin integroida ne hajanaiset palvelut niin kuin ympärilleen. Ja jos me katsotaan näitä ohjelmia, niin niitä on toki muitakin, mutta nämä varmaan keskeisimmät tähän aihepiiriin liittyvät on siis tämä iso katto kehittämishaaste, joka on ollut jo toistakymmentä vuotta, eli tämä sosiaali- ja terveydenhuollon uudistus. Mielenterveysstrategia ja itsemurhien ehkäisyohjelma on vuoteen 2030, ja siinä erityisesti tämä koskee siis tätä palvelujärjestelmän niin kuin kehittämistä sekä mielenterveys- ja päihdepalveluiden osalta, mutta muutkin ne periaatteet soveltuu erittäin hyvin käytettäväksi sekä mielenterveys- ja päihdekysymyksissä. Ja sitten meillä on tulossa tämmöinen päihderiippuvuusstrategia, joka myöskin siinä rinnalla sitten on vuoteen 2030 asti. Ja mä nostan nyt joitakin asioita näistä jokaisesta esille, eli erityisesti nämä tavoitteet. Sosiaali- ja terveydenhuollon uudistus tosiaan on se iso kehikko, ja vaikka se lainsäädäntö tällä hetkellä edelleen on kesken, eikä tiedetä sitä, että tuleeko se voimaan se alueellinen sote-järjestelmä, niin tätähän on jo edistetty tällä tulevaisuuden sosiaali- ja terveyskeskusohjelmalla, jossa sitten on nämä laajat alueelliset hankkeet meneillään. Eli sillä tosiaankin pyritään parantamaan tätä sosiaali- ja terveyspalvelujen yhdenvertaista saatavuutta, myöskin tätä oikea-aikaisuutta ja jatkuvuutta. Eli tältä osin esimerkiksi niin kun, meillä on varmasti mielenterveyshäiriöihin liittyvä palvelujärjestelmä on yhdenmukaisempi eri puolilla Suomea, mutta erityisesti päihdehuollon erityispalvelujärjestelmä on pirstaleinen ja se on hajanainen ja se voi olla erityispalveluna tai se voi olla peruspalveluina toteutettu siellä terveyskeskuksessa. Ja tämä on myöskin erittäin tärkeä painotus, että pyritään siirtämään sieltä raskaista palveluista niin sitä painopistettä sinne mahdollisimman niin kuin varhaisvaiheessa, että pystyttäisiin ehkäisemään niitä ongelmia tai ongelmien niin kuin pahenemista. Eli esimerkiksi Eevan, mitä mainitsi siinä, että niitä ongelmia pitäisi pystyä tunnistamaan. Ihmisillä pitäisi olla niin kuin, tosiaan uskallus ottaa niitä mahdollisimman varhaisessa vaiheessa esille siellä esimerkiksi terveyskeskuksessa tai sosiaalitoimistossa asioidessa. Tietysti tarvitaan varmistaa myöskin sitä palvelun laatua ja vaikuttavuutta. Ja juuri tämä vahvistaa palveluiden monialaisuus ja yhteentoimivuus. Se on iso haaste. Meillä on paljon tätä erityisasiantuntemusta. Sinä edustat sosiaalihuollon erityisasiantuntemusta. Mulla se painottuu sinne terveydenhuoltoon ja sitä päihdehuollon näkökulmaa olen tarkastellut, mutta että tämmöinen yhteinen keskustelu on erittäin niin kuin, tärkeä siitä. Mielenterveysstrategia ja itsemurhien ehkäisyohjelma. Mielenterveysstrategian painopisteenä on tosiaan se, että mielenterveys on tärkeä nähdä pääomana. Siihen täytyy sijoittaa, mutta se toimii myöskin niin kuin pääomana. Sillä pystytään niin kuin rakentamaan sitten myöskin yhteiskunnan hyvinvointia. Ja se, että niin kuin se rakentuu sieltä ihan varhaislapsuudesta niin kuin lähtien se hyvä mielenterveys,
Ja siihen tietysti niin kun vaikuttaa hyvin paljon myöskin sen palvelujärjestelmä, että kuinka paljon esimerkiksi lapsiperheitä pystytään niin kun tukemaan tai tarttumaan niihin ongelmiin, mistä tuossa omassa puheenvuorossa viittasit. Mielenterveysoikeudet painottaa sitä, että niillä, joilla on erilaisia mielenterveyteen liittyviä niin kun häiriöitä, niin täytyy olla ihan yhtälaiset niin kun oikeudet sitten saada kunnioittavaa kohtelua ja hyvää palvelua. Eli sillä tavalla niin kun, tässä on paljon tämmöisiä isoja niin kun, myöskin niin kun eettisiä kysymyksiä liittyy tähän mielenterveysstrategian niin kun työhön. Mutta sitten tämä neloskohta, eli ihmisten tarpeiden mukaiset laaja-alaiset palvelut. Tässä tärkeimpänä on se, että sen pitäisi vastata niin, että ihmisten tarpeisiin, juuri niin kuin sanoit, että mistä sosiaalityö lähtee myöskin. Ja kaikki tämä vaatii myöskin sitä hyvää mielenterveysjohtamista. Ja mielenterveysjohtaminen tässä yhteydessä ei viittaa vain sosiaali- ja terveyspalveluissa tapahtuvaan johtamiseen, vaan tämmöiseen laajempaan hyvinvoinnin niin kuin johtamiseen. No, päihderiippuvuusstrategia on vasta tulossa, mutta että siitä ehkä semmoisia muutamia ydinkohtia. Meillähän on ollut alkoholipolitiikkaa, huumepolitiikkaa, rahapelipolitiikkaa, tupakkapolitiikkaa. Tämä on nyt tämmöinen ikään kuin sateenvarjo, joka kokoaa nämä eri politiikka-alueet yhteen. Tämä on hyvin tämmöinen strateginen. Se, mikä näistä tämän päihderiippuvuusstrategian niin kuin osioista on konkreettisin, on toki tämä jo voimassa oleva ehkäisevän päihdetyön toimintaohjelma, joka on vuoteen 2025. Ja se jo sinänsä niin kuin tuo nämä kaikki päihteet, eli alkoholihuumeet, sitten tupakka-asiat ja rahapeliasiat yhteen. Ja sillä on tämä toimintaohjelma, jolla on useita näitä painotuksia lähtien näistä paikallisesta niin kuin alkoholipolitiikasta, niin sitten tänne paikallisesta niin kuin tämmöisestä päihdepolitiikasta niin ja sen soveltamisesta ihan tämmöiseen valtakunnalliseen niin kuin koordinaatioon. Toisena osioina siis sen päihde- ja riippuvuusstrategiassa työkaluna on myöskin tämä valtioneuvoston periaatepäätös huumausainepolitiikasta. Huumeilla on aika erilainen asema suomalaisessa yhteiskunnassa kuin esimerkiksi alkoholilla. Ja sitten ollaan valmistelemassa tämä rahapelipoliittista ohjelmaa. Ja siihen liittyy myöskin tämä tupakkatyöryhmän työ. Eli nämä on niitä muutama niistä kaikkein isoimmista niin kuin ohjelmista, jotka tätä tulevaisuuden kehittämistyötä myöskin niin kuin linjaa ja pyrkii tuomaan, niin kuin sanoit, että sosiaali- ja terveydenhuoltoa, mutta myöskin esimerkiksi tätä päihde erillään aika lailla niin kuin toimineita päihde- ja mielenterveyspalveluja lähemmäs toisiaan ja yhteen. Nämä on varmaan ne, mikä on myöskin meidän kuulijoiden niin tässä tulevaisuuden työtä sitten ohjaamassa. Kiitos, Airi. No, miltä sinusta on tuntunut tehdä tätä esitystä minun kanssa? Niin, me ollaan nyt tässä yhteensovitettu omaa asiantuntijuutta. Minusta tämä on ollut erittäin hedelmällistä. Niin. Siis mä itse niin kuin toivoisin, että tässä esimerkiksi tässä tulevaisuuden sote-keskus työn yhteydessä, niin työntekijät pääsivät yhtä lailla käymään näitä niin kuin keskusteluja, mitä me ollaan käyty tässä tämän työn valmistelun tai tämän esityksen valmistelun niin kuin yhteydessä. Et kun esimerkiksi näitä meidän niin kuin esittämiä kalvoja ja käsitteitä miettii, että me puhutaan siis samasta asiasta, mutta hiukan eri käsittein. Ja esimerkiksi se, miten sä avasit tätä sosiaalityön niitä kaikkia ulottuvuuksia, mitä siellä niin kuin tehdään, vaikka osa toki on ollut mulle tuttuja, niin se on huomattavasti syventänyt mun ymmärrystä ja niin todella niin kuin painottaa sitä, että sitä sosiaalialan työtä täytyy vahvistaa nykyistä huomattavasti enemmän tässä sosiaali- ja terveyspalveluiden kokonaisuudessa ja siinä kehittämisessä. Tämä on ollut mulle erittäin antoisa valmisteluvaihe ja toivon, että tämä jatkuu myöskin. Mitäs sulle? No, mullekin tämä oli kyllä todella niin kuin hyvin opettavaista, että on ollut siis, mä olen tehnyt tätä omaa osuuttani aika pitkään tässä miettinyt, mistä näkökulmasta lähestyn asiaa, ja huomasin sitten, että siis sosiaalialan päihde- ja mielenterveystyötä on avattu hyvin vähän, että se menee helposti sitten aina siihen niin kuin tavallaan kallistuu sinne terveydenhuollon puolelle tai muuta, mutta ihan tämä tavallinen sosiaalialan työ, mitä me tehdään tuolla,
eri konteksteissa, eri sosiaalialan ammattilaiset, niin se on päihdetyötä ja mielenterveystyötä silloin, kun me kohdataan päihde- ja mielenterveysongelmainen tai näistä häiriöistä kärsivä ihminen tai heidän läheisensä tai omaisensa. Ja sitä sosiaalialan ammattilaiset kyllä tekee hyvin paljon. Ja just se, miten paljon näillä sosiaalialan menetelmillä ja keinoilla voidaan vaikuttaa näiden ihmisten elämäntilanteeseen, kun löydetään se oikea tulokulma ja kun kuullaan sitä asiakasta, että mitä hän tarvitsee. Et ei lähdetä siitä tosiaan, että määritellään viranomaistyölähtöisesti asioita, vaan lähdetään siitä, että mitä he tarvitsevat. Onko se sosiaalista kuntoista, onko se sellainen matalan kynnyksen toimintapiste, miten voidaan tehdä yhteistyötä terveydenhuollon kanssa, jotta esimerkiksi kun asiakas saa terveydenhuollon palveluja, niin sosiaalihuollon keinoin voidaan helpottaa niiden palvelujen vastaanottamista. Että kaikkea tämmöistä on hyvin, hyvin mielenkiintoinen ja tärkeä alue, yhteistyön alue. Kyllä, kyllä. Ja toivon, että tosiaan myöskin tämän esityksen jälkeen myös tämän kuuntelijat niin kun lähtee avaamaan sitä omaa työtään ja lähtee keskustelemaan siitä sitten niin kun eri näkökulmista. Me puhutaan samoista asioista, mutta hiukan niin kun eri perspektiivistä. Ja se lähtökohta, mikä tässä on, että me tehdään sitä ihmisten hyväksi ja ihmisten tarpeiden lähtökohdasta, niin se on tärkeä. Se kantaa. Joo. Kyllä. Kiitos paljon. Kiitos oikein paljon.